Sillä on viittavalla 8. Se on lentomerkin paikka nyt. Hän on! Hän on! Aivot johonkin muualle! Laitohan se tuli. Mennään viimeisen lyöntiin merkotan näköisesti. Joo, ei ehdi. Älä! Älä! Milloin se pesäpallokärppäinen on purassu? Mä kierrettiin paljon pelejä kahtomassa. Siilijärvi, Oulu, Muhos. Nämä parinsaan kilometrin säteellä olleet. Sitä niin kuin oppi pesäpalloa seuraamaan ja tarkkailemaan. Ja sitten mä mitä pienimpiä nyansseja pelistä, varsinkin niin kuin pelaajia. Ne tuli niin kuin itse lyöntityylejä ja syötötyylejä ja syöksytyylejä ja kaikkea tämmöistä niin kuin katsottu. Ja sittenhän me niitä lähikentällä syöksyjä matkittiin ja kentällä leikittiin milloin mitäkin joukkuetta. Ja se oli jatkuvaa semmoista kopioimista ja kolme kertaa päivässä vaihtoi oma lyöntityyli, kun leikittiin milloin Hyvinkään pelaaja ja milloin leikittiin Vimpelin vetoa. No nyt ollaan tässä Titania Pesis ohjelmassa, mikä viime kaudella tuli pesäpalloon vahvasti mukaan. Eli tänne jokainen peli on mahdollisuus katsoa sille pätkissä ja vaikka pelaajalta. Ja on se kuvaruudullinen tuo tämänpäiväisen vastustajan Jyväskylän Kirin päävaihtaja Juho Määttälä vaihtolyönnit ja vihreät pallukat on niitä onnistuneita ja punaiset on paloja ja siniset on laittomia ja ei tarvi olla älytön pesäpalloanalyytikko, niin voi sanoa, että Juho Määttälä lyö paljon näpäytyksiä ja etukentän lyöntejä. Tuo pesäpallo intohimoisuutehan täytyy sitten se muistuttaa, että juniorina tuli myös pesäpalloa hengitettyä myös muun muassa tuomarina olemalla, että 2000 ja kaudella ja vielä 99 vuonna niin Super Pace tuli kierrettyä pesätuomarina kakkos- ja kolmaspesällä ihan aktiivisesti, että on saanut toimia Super Pacessa pelaajana, valmentajana ja tuomarinakin. Ja tykkäsinkin lapsena, nuorena olla paljon kesät. Oli oikeastaan ikinä mitään kesätyötä tullut tehtyäkään, mutta tuomarointia tuli ihan haalittua ja ahkeroitua pelejä. Lapsuus kun on tuommoinen ollut ja pesäpallo on hengitetty, isähän oli sanoa, että fanaattinenkäs pelin seuraaja, niin kai sieltä on jäänyt semmoinen aika fanaattinen intohimoinen suhtautuminen tähän lajiin sitten kaiken kaikkiaan. No, se niin pallostakin. Mäkäinen. Mä voin. 90-luvulla tahkonpelät tuli aina hiukkaa ja hiekkenttäaikaa oli ja sitä oltiin silloin 2 tuntia ennen peliä katsomassa, niin se on jäänyt verkkokavalle mieleen, kun Asko Laine ja kumppanit on siellä kovia pompunlyöjiä, niin nehän oli siellä testaamassa etukenttää aina ja sehän näytti pikkupojan silmiin niin ihailtavalta mukavalta ja kai me tässä samoja hommia sitten ihan Tuomaksen kanssa aina. Näkki, että Doksella enemmän voimaa tässä kuin minulla, kun Doksella pomppaa paljon korkeammalla kuin mulla. Tämmönen pesistarina vuosien takaa. Eva Jani! Ei! Hitaasti jostain kunnari. Asettelit, niin oli hienosti kyllä. Milläs kotiin? Pitää panna kakkostilanne päälle. Ja erittäin ihan. Kakkostilanne ottaa kotiin. Hei, mä en tarvitse, kun mennään. Mitkä vuonna? Joo, yksi palo eko. Niin. Tai miten minusta tuli pelinjohtaja, niin varmaan se ensimmäinen siemen kylvettiin jo syksyllä 2010. Pidettiin Superryhmän hallituksen puheenjohtaja Tanskas Juhan kanssa vähän
istuttiin alas, niin Juha silloin jo oikeastaan ensimmäisen kerran heitti sen pelinjohtamisen ja valmentamisen ajatuksen. Sitten ruvettiin jo vähän rakentamaan semmoista niin kuin polkua ja matkaa siihen, että ei semmoista paljon parempaa polkua ja reittiä siihen olisi voinut tehdä, että sai olla kuitenkin ne pari vuotta rauhassa siinä ainoiden kanssa ja samalla kuitenkin ollut tuossa Superbes-joukkojen valmennuksessa mukana ja siinä sitten vähän niin kuin natsasi moni asia yhteen ja tuli sitten jo tässä vaiheessa pelinjohtaminen esiin. Pussi jätti meidät tähän Kuopioon nyt syystä, että huomenna mennään käymään tuossa Medilaserilla, joka tuossa keväällä suoritti mulle silmien laserleikkauksen ja huomenna semmoinen kuukausi tarkistus nyt. Kyllähän elämä on monin verran mutkattomampaa, kun ei tarvita laseja piilollisten kanssa ihmisen pelata. Ja ennen kävi silleen, kun laiskana ihmisenä huonosti pidi laseja ja piilareita ja hyvin tyypillinen tilanne niin kuin arkipäivän kadulla näin, kadun toisella puolella ihmisiä, joka morjesti, mutta kun silmät ei nähnyt, että kuka siellä on, niin sitten vaan nostaa kättä ja arvailla, kuka siellä on, mutta nykyään sitten pystyy moikkailemaan niin kuin tietäkille morjesta. Tuo yläriivi on ajokortti vaatimus, mikä siellä on. Sä näit 3 kertaa paremmin. Okei, joo. Noniin. No, kaikki meni hyvin. Oikein hyvää kesää. Kiitos sama. Hyvä. Kiitos paljon. Kiitos. Se, että on päässyt Jymyssä olemaan pelaajana ja pelinjohtajana ja kun muistelee sitä, miten Jymy on ollut tärkeä osa lapsuista lähtien, niin onhan se hieno, mukava juttu, että pesäpallo on kuitenkin kantanut tänne asti ja saanut olla pelaajana ja vielä pelinjohtajanakin tässä rakkaassa lajissa ja rakkaalle seuralle usean vuoden ajan.